Tervetuloa talven toisen huuhailun pariin. Tänään on maanantai. Ja yleensä viikonloppuisin huuhailuita olen tehnyt, mutta nyt vaan sattuneista syistä, kaikennäköisistä syistä, päätinkin lähteä maanantaina kävelylle ja tein tämän. Viime viikolla yritin tätä näin, mutta silloin oli huono vanha kännykkä, joka pilasi kaiken. Nyt on uusi hieno kännykkä ja odotetaan kokonaan uusiksi tämä näin. Eli lähdetään tästä näin, kun olemme tulleet normaalia kotitietämme, niin käännymmekin tästä tänne kävelemään entisen ala-asteeni taakse vievää tietä. Ja tutustutaan yksiin uusiin lamppuihin, joita kesällä jo näytin. Mutta nyt näytetään ne sitten valaistuna. Ne näyttävät todella hienoilta, nyt tiedän sen etukäteen, kun kävin viime viikolla tsekkaamassa. Silloinkin oli kyllä arkipäivä, mutta nyt teen tämän muuten vaan arkena myöskin sitten taas. Ja pimeällä. No niin, nyt olen täällä sitten tämän entisen ala-asteeni takana olevan urheiluhiekkakentän luona ja tuolla näkyy jouluvalaistusta yhdessä talossa. Kuusia pihalla. Marraskuu kun on, niin alkaa niitä näkyä marraskuun puolella kun ollaan. Tässäkin on muutamia taloja, joissa näkyy valoja. Niitä ei kauheasti täällä päin nyt sitten täältä päin tule esiteltyäkään tänä vuonna, niin kuin silloin yhtenä vuotena, kun tein sen virheen, että lähdin tänne kävelemään jouluaattoiltana. Silloin viime viikolla, kun tarkistin, että minkälainen tämä reitti nykyisin onkaan valaistuna, niin silloin oli sumua, mutta että se muuttaa vähän tätä vielä, että miltä tämä nyt näyttääkään. Koirapuistoon päin siis kävellään. Tässä kohdassa lähdemmekin sitten tuonne päin ja nyt näemme jo hieman näitä uusia valoja, jotka tuonne kuntopolulle vievälle tielle on laitettu, kun ennen se oli niin kavalan pimeä esimerkiksi juuri sinne jouluaattoiltana. Nyt näyttää oikein mukavalta. Pakko myös pysähtyä kuvaamaan tuo hieno jouluvalo, joka näkyy usein kun kävelee metsätieltä. Niin täällä tien päädyssä, niin metsätieltä tämän tien ylitse. Se on semmoinen mukava, jota odottaa joka vuosi näkevänsä, kun se on aika hauska. Kuusen muotoon laitettu vain nuo valot tuonne. Mutta nyt lähdetään tutustumaan tarkemmin sitten tänne päin. Tähän sitten päättyy, tähän entisen vedenhuoltamon luokse päättyy nämä entiset, tai siis uudet keltaiset, kellertävät oranssinveriset valot. Ja sitten alkaa nämä vaaleat valot. En muista miltä täällä ennen näytti, mutta kuitenkin tähän näköjään ne päättyvät. Ja alkaa tämmönen, kyllä nekin valaisevat ihan mukavasti, mutta ei yhtä mukavasti. Mutta tuonne asti ei kävellä, vaan lähdetään kulkemaan tästä tätä ylämäkeä takaisin kylälle päin. Nyt kun katsoo sitten täältä ylempää, niin tuolla sitten alkaa häämöttämään tuo Lukkarin koulun takana oleva jalkapallohalli, jota myöskään täältä suunnasta ei ole pimeällä nähty, eikä kauhean usein muutenkaan. Ja sitten koirapuisto jää tuonne puiden taakse. Mukavasti se on tämäkin tie valaistu. Tästä se halli näkyy vähän lähempänä. Ja pikkuhiljaa kylä alkaa lähestyä. Jos tekisin samanlaisen kävelyn kuin joskus tammikuussa, niin lähtisin aikaisemmin kotiin, mutta päätinpä lähteä kaupassa käymään tänään myöskin pikaisesti. Nyt menen tästä pellon poikki
yhtä uutta tietä. Jotain kovin usein ole myöskään kävellyt Lukkarin koulun pihan poikki. Jatkan tuonne kylälle matkaa. Ai niin, tuolla on yksi talo, jota muuten pitää myöskin tällä reissulla ehdottomasti kuvata. Yksi uutuus, jonka huomasin viime viikolla. Tämäkin hauska puu, joka on aivan muu kuin kuusi, joka valaistaa aina tähän aikaan vuodesta, niin on taas tuolla vanhain kodin pihalla. Ja tuossa äsken mietin, että kuvaisinko sitä nyt vai joskus toista, ja päätin kuvata nytten. Yleensä olen aina uuden vuoden huuhailulla sen kuvannut. Ja nyt sitten tästä tätä yhtä lempireittiä niin jatkan kylälle päin. Tätäkin ajattelin kuvata vasta sitten, kun on uuden vuoden kävely tai joku semmoinen. Mutta kuvaankin tämän saman nytten, minkä kuvasin eilen. Tänään nimittäin on 16. päivä marraskuuta, niin kuvaan tämän nyt sitten. Tämän saman, minkä kuvasin eilenkin. Tässä vanhan kunnantalon luona tämä puu, jonka näin muutamia viikkoja sitten valaistuna. Ja sitten tämä katos, joka on myöskin valaistu. Hauskan näköistä, ja sitten jatkuu matka tänne kylälle päin taas. Tältä tämä näyttää, tämä kylä, uuden puhelimen kautta katsottuna pimeällä. Vielä ei ole tänne tullut jouluvaloja, niitä päästään kuvaamaan vasta kunnolla jouluna, paitsi no talojen ikkunoihin, joidenkin asuintalojen ikkunoihin, mutta noin muuten. Ja itse asiassa, no ei tämä nyt kauheasti hyödytä mitään, että menemme tänne päin, mutta pääsen vähän näkemään yhden kohdan pimeällä, jota eilen myöskin kuvasin. Nimittäin tämä yksi uusi tie, jota kuvasin eilen, niin tämänhän näin nyt pimeässä, kun sanoin, että joskus käyn tätä pimeälläkin katsomassa, mutta eivä se oikein vielä edes miltään näytä, kun se on keskeneräinen, eikä lamppuja ole vielä laitettu sinne. Tuolla nimittäin yksi uutuus, jonka huomasin tuolla Lukkarin koulun pihalla kävellessäni viime viikolla ja nyt sitten uudelleen siellä päin kävellessäni. Nimittäin tuo talo, joka on mielestäni se talo, missä entiset naapurimme asuvat, niin varmaan sen tekoisia tuo, että se vaihtaa väriä tuo seinämä. En muista tuommoista viime vuodelta, joku tämän vuoden uutuus. Ihan hauska, että meille päin mentäessäkin jotain uutuuksia, kun täällä ei kauheasti niin paljon mitään ole muuta. Semmoinen kerrostalo. Tässä vahingossa painoin jotain, niin tämä kamera lopetti kuvaamisen, mutta siis semmoinen kerrostalo, mutta jatketaan nyt sitten matkaa kotiin päin. Kaupassakin tuli jo käytyä. No niin, nyt olen taas tässä kotipihassa sitten. Tämmöinen huuhailu tämä oli. Ja nyt sitten seuraava itse asiassa, kun tämäkin tuli tehtyä, niin no, jos se ehtii valmistua ennen joulukuuta, niin voi olla, että tein jonkun pienen tämmöisen pimeällä huuhailun vielä ennen siis joulua valmistuu se S-Marketin ohitse menevä tie, koska sen haluan nähdä. Tai no, onhan se itse asiassa tehtävä muutenkin yksi pimeällä kävely vielä. Voi olla, että se tulee joulun jälkeenkin sitten. Kaikki riippuu lumesta ja siitä, että valmistuuko se yksi tie. Koska kuitenkin haluan nähdä myöskin sen yhden, joka meni siitä koulukeskuksen ohi, jota kävelin eilen. Että viimeistään jouluaattona näemme seuraavan kerran. Katsotaan nytten.